Joo, AMA jatkuu ja mennään suoraan Hulkster X:n kysymykseen. Onko filosofia kuollut, koska moderni tiede, teoreettinen fysiikka, evoluutio, psykologia ja muuta sellaista kykenee selittämään lähes kaikki meidän havaintomaailmamme ilmiöt, niin voisi väittää, että ei filosofiin ole enää tarvetta. No siis, jos me katsotaan tieteen historiaa, niin se sama kuin filosofian historia, eli filosofia on yhtä kuin tiede, ja tiede erkaannuttuaankin filosofiasta on yhä filosofiaa. Niin sen takia se on vähän vaikea kysymys sanoa, että mistä on kyse ja onko se oikeastaan kuollut. Ja tämä on ehkä sellainen asia, että filosofian merkityksen ymmärtää ehkä, jos tutustuu tieteen historiaan. Mutta sitten jos me puhutaan modernista filosofiasta, niin sitä nimenomaan tarvitaan. Ja yksihän mikä on tietenkin on se, että yhteiskuntatieteet, sosiologia ynnä muuta aika paljon lainaa filosofialta ja joutuukin lainaamaan filosofialta, aika paljon nauttii myös filosofiasta. Mutta sama pätee myös luonnontieteisiin. Eli ehkä kaikista isoin osa-alue, mitä meiltä löytyy suoranaisesti ja mistä on hyvin paljon apua, vaikkapa bioetiikka. Ja ylipäätänsä etiikka, tieteen etiikka ja tämmöiset asiat, joka on pakollinen osa tieteitä ja pakollinen asia muodostaa. Ja monet ehkä voi yrittää mutuilla, että niinku eettiset ongelmat olisivat jotenkin helppoja tai yksinkertaisia tieteissä, kun ne ei oikeastaan ole sitä. Meiltä löytyy hyvin monimutkaisia asioita esimerkiksi siitä, että miten vaikkapa, jos puhutaan kantasolututkimuksesta tai sitten kloonaamisesta tai mistä tahansa tämän tyyppisestä toiminnasta. Mutta sitten se, että ihan samalla tavalla kuin matematiikkakin, filosofia on juurikin ajattelun selkeyttä ja kykyä kategorisoida. Tai oikeastaan no, ajattelun selkeys ja sitten oikeastaan se, että jos on filosofiaa opiskellut, niin ihmiset ei edes tajua, kuinka helppoa on uiskennella akateemisessa maailmassa sen jälkeen, koska kyky ymmärtää kokonaisuuksia ja ymmärtää termistöä ja muuta on älyttömän hyvää silloin. Eli periaatteessa on yhtä helppo hypätä tiedon maailmaan filosofian kuin matematiikankin kautta. Vähän samalla tavalla kuin matematiikan osaaminen auttaa hyvin paljon sit muissa luonnontieteissä, niin filosofian osaaminen auttaa kaikissa tieteissä väkisinkin. Ja oikeastaan sen takia myös filosofista ajattelua ja muuta tulee väkisinkin, vaikka sä et opiskele filosofiaa, koska ne tieteet itsessään, niiden ajattelumallit ja metodit on peräisin filosofiasta. Okei, ehkä se vastasi kysymykseen. Jatketaan filosofialle, eli joku seko vaan kysyy, onko loogisella positivismilla enää ollenkaan happea. Tällä tarkoitan sitä, että ei kielellisestä maailmasta niin sanottu todellisuus voitaisiin todistaa edes jotakin puhtaasti deduktiivisesti loppupeleissä. Loogisella positivismilla, niin kuin mun mielestä kaikilla filosofian haaroilla on melkein aina happea, koska ne on tietynlaisia ääripäitä. En ihan ehkä ääripäitä, no loogiset positiivisesti löytyy ääripäitä. Mutta ne kaikki pystyy antamaan jotain, niin kaikkia pystyy soveltaa johonkin tiettyyn asiaan, niitä voidaan käyttää vastakohtina. Ja vähän samalla tavalla, että utilitarismia pystyy kehittämään hyvin eteenpäin, kun sillä on selkeä vastakohta, niin kuin vaikka velvollisuusetiikka, niin sen kautta pystyy miettimään utilitarismiin uudenlaisia malleja ja tekee siitä sitten niiden yhdistelmiä. Mutta se, että kyllä looginen positiivismi on siinä mielessä menettänyt happeansa aika paljon, että se ei tietyllä tavalla ratkaissut kaikkia filosofian ongelmia ja se ei ollut niin vahva antiteesi, että se olisi kumonnut kaiken aiemman filosofian sillä, että sillä ei ole enää mitään tekemistä, se olisi jäänyt ikään kuin filosofian historiaan. Koska meillähän on tiettyjä asioita, jotka on jäänyt ikään kuin historialliseksi asiaksi. Ne ei ole periaatteessa filosofisesti relevantteja, vaan no semmoista, että joskus historiassa ajateltiin näin, ja se oli ihan kiva, että näin ajateltiin. Semmoinen vaikka voisi olla ihan vaikka atomismi esimerkiksi. Kuitenkin, jos mietitään, että kun jo yli 2000 vuotta sitten pohdittiin, että hei, mitä jos kaikki koostuu jakamattomista materiaalista, eli atomeista, eli niitä ei enää voi jakaa, niin tämähän on vaan semmoinen ihan kiva ajatus ja muuta, mutta sitten meillä on nykyään paljon parempi ymmärrys siitä, ja tämähän ei pidä paikkaansa, siis mitä me tiedetään fysiikasta. Mutta ei siltäkään väliä se tietenkin, koska se oli alkusoittoa materialismilla. Ja tietenkin voidaan sanoa, että tietyt materialistiset
teoriat ja muut niin ei ehkä edes vaadi fysiikkaa niin paljon, tai ne, niitä on voitu hieno säätää, mutta toisaalta jos me puhutaan materiasta, niin materia on kaikkea sitä, mikä on fyysistä käytännössä. Ja sitten kun filosofiassa puhutaan vaikkapa niin sanotusta hengellisestä materiaalista, niin sehän ei ole fyysistä yllättäen, ja sitä fysiikkaa ei pystyisi millään tavalla havainnoimaan esimerkiksi niin tässä mielessä. Sitten Yqyön kysyy, katsotko animea? Kyllä. Lurkkaatko? Kyllä, paitsi nykyään on paljon vähemmän, koska Suomen lautojen taso on aikamoista paskaa. Parhaat musagenret. Mun on parempi sanoa ne musagenret, mistä mä en erityisesti tykkää, koska mulle ei, niin, koska liikaa genrejä. Mä en tykkää erityisesti popista, mutta siis se on kuunneltavaa. Mä en tykkää erityisesti countrysta, mutta sekin on kuunneltavaa. Mä en tiedä, mitä mä inhoisin. Ehkä varmaan joku, no ei tango, koska siis tangos mä vihaan semmoista kunnon iskelmätangoa, se on ihan hirveän rasittava kuulosta. Mut sit semmonen ihan täysin instrumentaali tango on tosi hieno kuulosta. No kyllä vois sanoa suomalainen iskelmä, se on sitä. No niin, mehän päästään moniin kysymyksiin tällä kertaa. Ei hetken, vastaus menee kaikkiin kysymyksiin. Eikö joo, täällä oli The Klingon Farmer kysyy, että mikä on sijoittamisesi esimerkiksi Political Compassissa, kovin syväluotaavia nämä kyselyt ei ole, mutta on tai ainakin jotain vinkkiä. No mun mielestä Political Compass on aika hyvin tehty. Ja, mä sijoitun sinne vasemmalle, ja jos se laatikko on niin kuin tässä, näin, niin mä oon täällä. Ja vasemmalla. Okay. Näyttääks tää peilinä? No joo. Kuitenkin vasemmalla ja hetkinen, katsotaan nyt vielä nopeasti toi Political Compass. No siis se ei varmasti yllätä, että mä oon vasemmalla. Mä en nyt jaksa tehdä, koska se on aivan liian pitkä. Aivan liian pitkä tehtäkseni sitä nyt. Niin siis Libertarian Left ja... Niin, Libertarian Left. Ja se toinen vaihtoehto on Autoritarian Left. Ja mä oon siis siellä... En nyt ihan alimpana kohdalla, mutta kuitenkin siellä. Sitten... Genius for Human 666. Oletko lukenut creepypastoja? Jos olet, niin mikä on mielestäsi paras? Mä en ole erityisesti creepypastoja etsinyt tai niin kiinnostunut niistä. Mä kyllä tiedän, että Retsupura on tehnyt aika paljon parodioita niistä, tai no, ne on ollut oikeita creepypastoja, mutta nimenomaan tuo naiselle tämmöisiä hyvin, tosi paskaa creepypastoja. Mutta se ainoa, minkä mä oon lukenut, tai varmaan lukenut muitakin, mutta ainoa, minkä mä muistan, on tää... venäläinen koe, missä on nämä tyypit, jotka kokeillaan, että ne saa unta ja sitten sekoa ja bla bla bla. Se olikin hyvin kirjoitettu esiin mitään, ja sen takia se varmaan on sen mitä niin monet on lukenut. Eli varmaan se sitten on paras. En mä ainakaan sano, että se olisi ollut huono. Et, oli hyvin kirjoitettu ja siinä osatti ihminen tuoda se fiilis mukaan siihen. Mitä mieltä olet Vespasta? No, en tiedä, Vesa äijällä on vähän sellainen niin. Sanotaan, että mä en ole ainakaan lähtökohtaisesti mistään samaa mieltä tietyllä tavalla noista siis paranormaaleista jutuista ja muista. Mutta ei ihmisessä mitään vikaa ole. Et se on vaan sellaisia erimielisyyksiä niissä asioissa, ei oikein muuten. Tietenkin sitten Vespan räppäämiset ja muut, niin... Sanotaan, että mä en ole sen fani kuitenkaan. Mutta jos haluaa tehdä räppäämistä, niin, tai tehdä niitä improvisaatioräppäitä, niin sit vaan. Ei siinä mitään. Mun mielestä saa tehdä musiikkia, ja pitääkin tehdä musiikkia, vaikka sitä ei osaisi. Ja sitä voi laittaa nettiin, koska musta tuntuu, että ihmiset on silti jollakin tasolla nauttinut Vespan improvisaatioräpäistä. Mä en ihan tiedä, onko se nauttinut sillä tavalla, mitä Vespa on tarkoittanut niille. Mutta joka tapauksessa saanut jotain vihdykettä siitä. Jaha, siinä muuten itse asiassa taisi olla kaikki kysymykset. Taisin mä missasi jotain, mutta ei voi mitään. Varmaan tulee ehkä jotain muutamia kysymyksiä lisää ja sitten jatketaan silloin.